Hyvää päivää, Mikko Vilola. Hyvää päivää. Firma Futis 25-hankkeen toinen puuhamies. Joo. Kerropas vähän hankkeen taustoista. No me ajateltiin ja vähän silleen, että kun meillä on se tukirahasto ja junnujen toi talviharjoittelu vie rahaa, että kokeillaan, että saadaanko firmoja innostumaan. Ja aika kivasti 5 firmaa saatiin mukaan, tai 4. Nimekalle erityiskiitos, että he on 2 joukkueella. No niin, Markus Vuoti, Firma Futis 25 Mynpan toimesta toisena puuhamiehenä. Mistä idistä? Kyllä. No, ollut pitkän aikaa jo puheissa, että pitäisi järjestää tämmöinen tapahtuma, missä voitaisiin kerätä paikalliset yritykset yhteen ja luoda sitä yhteisöllisyyttä tänne Mynämäkeen. Ja me ollaan onnistuttu aika hyvin. Meillä on 5 joukkuetta tässä nyt mukana ja kisataan kovista hienoista pokaleista tuossa. On tämmöinen johtokunnassa ideoitu asia ja tää on tässä kerätään nyt varoja meidän vähävaraisten lapsien perheiden tähän Mynpan rahaston varojen kartuttamiseen, että saadaan mahdollisimman monelle mahdollisuus pelata jalkapalloa. Kiva päivä, pääsee liikkumaan, pelataan pilke silmäkulmassa, niin kuin vähän seurankin tämmönen motto on. Kaikki vaan rohkeasti mukaan. Kiitos tästä. Kiitos. Hyvä homma. Hei, kiitos Markus ja tsemppei peleihin. Kiitos. Millainen fiilis on ollut päivä? Todella hyvä. Kuka tää voitti? Totta kai Timeka. Ykkönen, okei. Hei, tsemppii peleihin. Kiitos. Mikä fiilis päivästä? Ihan kiva, tosi kiva, että tämmöistä järjestetään ja saatiin onnistumaan, niin on vielä parempi. Hei jätkät, tsemppii seuraaviin peleihin. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Hyvä, kiitti. Miten on mennyt Firma Futis 25? Ihan hyvin. Eka voitettiin ja nyt tulee hiukan tappiolle. Tulee tappio vai Nyt ollaan hiukan tappiolle. Pelihan kesken vielä, ei sitä ennen tiedä. Tää on hauska tapahtuma. Käsittääkseni ensimmäisen kerran tää on näin. Ja se on kiva, kun päästä firmojen kesken jotain touhumaan. Millä fiiliksellä? Hyvällä fiiliksellä. Onko ollut hyvät pöhinät päivä? Kyllä, tultiin hauskaa pitämään ja hyvät on pelit ja keli tuli mukaan. Hyvä keli tuli tälle. Kiitos ja tsemppii peleihin. Kiitoksia. Jussi, terve. Ja Ruokametsä taisi olla firma. Miten on peli mennyt? Meillä on oikein hyvin mennyt muilla. Itse en ole oikein edukseni esiintynyt. Vähän pitkät pelit. Okei, hei tsemppii. Kiitoksia. Milläs fiiliksillä täällä? Ihan hyvillä fiiliksillä. Taisi tulla yksi maalikin tehtyä tossa. No joo, kun kaveri kysyy, että vedätkö, niin voin mä vetää. Ihan mukavasti on mennyt, hauska tapahtuma, vaikka vasta alussa, niin ja pelejä jäljellä. Jes, hieno maali. Mä toivotan tsemppiä jatkopeleihin ja varmaan ensi vuonnakin mukaan. Hei. Kyllä, ehdottomasti. Hyvä, kiitos. Kiitos. Ja täällä hei, väsyneen miehi just kentältä tulleena. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Rento tapahtuma. Loistavaa. Hyvä. Ja pelit jatkuu, tää oli ensimmäinen matsi. Kyllä. Vielä jaksoa painaa. Vielä jaksoa, ei enää edes. Hei, hyvä, tsemppii peleihin. Kiitos. Joo, kiitos. Kiitos.